Kalaista, Kalle Kats, Emmanuel Patut, Oiva Jukkola, Badreddin Bushara, Noel Hasa ja Jaakko Moisio. Sitten Ilvekselle tonttia, James Engor vie Ilveksen 1-0 johtoon tässä ottelussa. 48. minuuttia Engor viimeistelee ensimmäisen Veikkausliigan maalinsa. Ystäviä ilmeisesti katsomassa, oli tuonetusta vastaanottamassa ja mikä sitten parempaa kuin ystävien edessä iskeä pallo ensimmäistä kertaa sitten verkkoon tässä sarjassa. James Engor maalin tekijänä, 48. minuutti. Peli kellossa. Voisi melkein sanoa, että tässä ensimmäisessä 3 minuutissa toisella jaksolla tapahtui. Pääsi vasemmalta laidalta tarjoamaan palloa takatolpalle Onni Suutarille, mutta keskitys oli vähän turhan korkea. Suutari ei siihen päässyt. Tuleeko tästä seuraava paikka? Parfait Williams, ja sehän on maali myös! Jair Parfait Williams, ja Ilves johtaa tätä kamppailua 1-0, kun 16 minuuttia on tulossa täyteen. Se oli nopeasti rakennettu tilanne Ilvekseltä ja Jair Parfait Williams viimeistelee Ilveksen sen ottelu pitämään rauhallisena. Nyt pallonryöstö pahassa paikassa, siihen aukeaa paikka ja siinä on myöskin tämän ottelun avausmaali. Sevi James Engor iskee tästä Ilveksen 0-1 johtoon. Ja kuten tässä on jo pariin kertaan sanottu, niin ne pallon menetykset puolustuspäässä ovat olleet melko lähellä. Ja nyt se kostautuu. Ilves siirtyy tässä ottelussa 0-1 johtoon. Ja numero 7 Sevi James Engor. Osa pelaa siihen boksiin Engorille, joka takoo tämän ottelun nyt lopullisesti arkkuun. Sevi James Engor iskee tämän kauden 3. maalinsa kaikissa kilpailuissa ja toisen maalin Suomen Cupissa. Engorilla on kyllä aika luvattoman paljon tilaa boksissa. Pienestä kulmasta lähtee siinä. Korkeakoski on se tuplaamaan, saa pallon. Haarala. Ja sitten tulee Engor James. Mutta pistääkö itselleen liian pitkän? Ei pistä. Haukioja liukuu turhaan tilanteessa. James pelaa keskelle. Sieltä tulee Mäenpää ja Mäenpää vetää ohi ja yli tästä paikasta. Siinä oli Ilveksellä 1000 taala paikka. Aapo Mäenpää pääsee loistavalle tontille. Hienosti. Vashi yrittää pelata keskustaa, mutta nyt tulee karkea harha syöttö ja tässä olisi Ilveksen paikka iskeä. Engor tulee boksiin, pelaa vielä siihen Jukkolalle, mutta nyt sitten pelastaa. Vashi antaa virhesyötön tässä. Karille suoraan siihen Aspegrenille. Engor kääntää keskustaan. Vähän eteen tulee se syöttö ja Engor, hyvä pallo keskustaan, sieltä pääsee jatkamaan Jukkola, mutta ohi se menee sekin ja maalipotku. Se on tuloksena tästä ainoastaan Kuopion Palloseuralle. Kauden aiempi kohtaaminen. Onnistuttu syöttämään just sitäkään koko pelin aikana. Engor. Ja näin Jukkolaa sitten haetaankin ja pääseekin hyvään paikkaan Sio. Mutta Dario Namo onnistuu peittämään. Puolikulma lipulla keskitys, tulee maalinen taka-alueelle ja siinä on Ilveksen paikka ja siinä on myöskin ottelun johtomaali. Onko Lauri Alamyllymäki, joka lopulta siitä ruuhkasta vie Ilveksen yksi? Kyseltä hiukan huolimaton pallon haltuunotto. Tämä selviää säikähdyksellä. Mäenpää. Aapo Mäenpää. Pakki, erinomainen syöttö, Haarala on vapaana ja peli on 2-0 Tampereen Ilveksen. Engor ohi Sihvosesta, puolittain pääsee. Engor lopulta pallo boksiin, se tulee takanurkalle. Haarala kääntää keskustaan, pallo tulee sinne boksiin. Uusitalo. Miettunen katkoo hänen syöttönsä, siitä pallo eteenpäin. Engor
Uusitalo, Ngor ajaa boksiin, Ngor pieni on kulmapallo keskustaa, Harla ei ylety tuohon. Ja siitä ei vielä 5 maalia ja vitosen boksin nurkka. James Ngor saman tien tökkää pallo hyvin Harlalle, pystyy Harla keskustaa, Ward lukee tilanteen hyvin. On mun vaikea sanoa hänen debyytikseen, kun tosissaan punaisella kortilla. Katselee tätä peliä muualla! Mikä? Oiko maali on oidottu? Tai Ilveksen hyökkääjät on oidottu. Pallon jäljiltä. Siellä tuntemuksia selkeästi. Jyväskyläläislähtöisellä kokeneella topparilla nyt pääsee Ilves boksin sisälle. James Ngor väistää Lahden ja loukkoa. Henriksson torjuu. Sen jälkeen tilannetta. Vahvasti puolustaa Mäenpää eteenpäin. Saa vielä pallon keskustaan. Parfit Williams lähti hakemaan tästä ratkaisua, mutta laukaus menee puolisen metriä takatolpasta ohi. Painottava pelaaja. James Ngor pääsee pelaamaan pallon keskustaan. Se tulee Harlalle saakka. Harlan laukaus ja osuuko Lasarev käsineen siihen? Kyllä osuu ennen päätyviivaa, joten siitä Ilveksen toinen. Teissä jo siinä on päässyt selailemaan myös Stadio da Luzilla. Lielahti hyppää pallosta ohi, nyt on maali auki ja siitäkö syntyy, ei! Tolppa! Mutta hänen onnekseen tässä nähdään vielä tuo. James Ngor pääsee palloon, sitten maalin edustalta jatko Parfit Williams ja tolppa. Tolppa pelastaa kotijoukkueen. Mitä mahtoi Leislahti tuossa tilanteessa ajatella? Hän maali on hyvä maalintekijä. Ilves kasvatti 180 ottelua Veikkausliigassa. Nyt maali numero 40. Keskikenttäpelaajalle ihan kelpo tahti. Siinä on seuraava paikka jo lähellä on. Mestariksi Jarkko Metsä ei pääse ohitse, mutta nyt sitten Ngor menee Ranella heittämällä. Ja siinä on nyt sitten mukana Aapo Mäenpääkin, keskellä on vapaata tyhjää tilaa ja alaspäin Aspegrenille. Pelattu. James Ngor, pitkä huikea Australian passin omaava hyökkääjä Aspegren. Ei ehtinyt ennen Gradlia. Vidjeskog laittaa, Miettinen spurttaa kohti Ilves päätyä, ei pääse kuitenkaan keskityspaikkaan asti aja. Aapo Mäenpää pystyy siirtämään pallon Otso Virtaselle. Virtasen kierrepallo keskialueelle. Ngor vääntää oksasta vastaan, tällä kertaa voittaa väännön sääntöjen sallimin keinoin, mutta siihen hoitaa sitten puolestaan pallon Kupsille. Gradl. Rohkea siirto sisään, Gradl. Sitten tuleekin jo harhasyöttö Haarala, ei pääse kuitenkaan kuittaamaan tuota Johannes. Alemyllymäinen nyt heittää. Ilves ainakin alkuun tuon tilanteen selvittää. Alemyllymäki saa pallon siitä vielä liikkeelle sitten aina oululaispuolustukseen saakka. Miettinen. Huolimaton kosketus palloon, pystyykö mies vielä paikkaamaan sen. Romuralliksi menee, Päivänen nappaa pallon siitä itselleen, Parfettelee kohti päätyä, kovaa vääntöä Aspegreenia vastaan. Sen jälkeen Ilves palloon pääsee ja Santeri Haarala purkaa pallon puoleen kenttään saakka. Toni Miettinen vähän hankala kosketus palloon, Miettinen joutuu taklaamaan siitä Ngorin kenttään ja keltainen kortti vai onko jopa punainen? No kyllä sieltä keltainen tulee ja siinä nyt sentään. Papereissa niin ihan niitä top 3 puolustajia koko sarjassa, mutta jotenkin tuntuu, että edelleenkin hän ei kuitenkin samalla tavalla ehkä aliarvostettu enemmän onnistumisiin tähän nähden, mutta silloin toisaalta oli Sadiku ja Modesto siinä vierellä. Mutta kyllähän toi potentiaali Jarkko Metsahilla on edelleenkin, siis ihan mieletön, kunhan ne tehot löytyy. Kabashi. Miettinen väliin, sen jälkeen Ngor vastaan Kabashi. Kabashilla on pikku etumatka
Ngor pääsee kimppuun. Saa pakotettua Kavashi Porka. Ukkola lähtee keskittämään, saa pallon boksiin, mutta siihen saa jalkansa väliin. Se Oulun pelaajista ensimmäisenä Jere Kallinen, sen jälkeen lähtee hyvään vastahyökkäykseen oululaiset. Otso liimatta oikealta eteenpäin, kääntö vasempaan laitaan, sieltä nousee Daniel Heikkinen ja Virtanen peittää tuon. Todella iso torjunta Virtaselta liimatta. Tilanne jatkuu ja kulmapotkun sitten. Mitä tarvetta tehdä, mutta ehkä tää oli nyt aika hyvä herätys nyt sitten myös vihreän paidoille. Ja jos Hongan maalintekovaikeuksista puhuttiin, niin Laurilainen näytti. Tillbaka till Granlund. Får det trångt att tvingas rensa undan. Robin Sidda förlorar den kampen, men här kommer ju det som är snabb. Ensam i det anfallet och starkt hemjobb där. James Ngor. Mikko Sumusalo här. Således lite mera frihet att kliva framåt i banan. Den friheten blev han berövad på av James Ngor. Kofi saa liipattua pallon ohi. Ilves puolustuksen suutari perään ja Otso Virtasen purku siitä. Oulun muoto muuttuu niin, tai ryhmitys kentällä pelaajan osalta niin, että Lukin sekoilee pallon kanssa, mutta se pääsee kuitenkin omista pois. Nyt on sitten puolestaan Klinkenbergille ja Kumbarolla vähän sekoilua. Ja sitten on paikka, jonka hoitaa Leislahti. Jälleen on... Johonkin ei kuulu yleisömäärään, se on ainakin kuulkatsomaan, koska hän on kaiuttimiakaan. Yleisöä siis 2315. Miettunen on ykkösenä pallossa. Jurvanen näyttää sinne paitsi jotain Nkor ei kuitenkaan ole. Nyt Nkor lähtee siinä haastamaan Jurvasta ja Jurvanen vetää häneltä jalat alta ja hyvä. Tatu Miettunen. Joy Barfitt Williams painelee vasentalla tauko pitkin. Pääseekin läpi, pelaa hyvän pallon Haaralle. Hyvä torjunta Korkeakoskelta. Sitten peliminuutti, se oli itse asiassa sama peliminuutti mikä tämä. Ja sitten vasta 89 minuutilla Tyler Reed iski 2-0. Jair. Ngor pelaa pallon Larssonille. Omaa käteensä. James. Tikkanen tulee selästä ja tästä Ilvekselle vielä vapaa potku. Rana vaarallisen oloisesti ennen tuota lopullista maalia. Nyt on sitten James Ngor ja Ilveksellä paikka iskeä taas. Haarala tulee kovalla vauhdilla maalia kohti. Haarala pienestä kulmasta tolppaan, uusi tolppa Freemanin jaloista. Siinä on nyt sekunnin sisään 2 kertaa pallo. Hakamaalinen samassa tolpassa, samassa kohdassa. Tenho Raitalalle, Raitala kääntö laitaan, Haarala. Kakko ja syöttö eteenpäin, Ngor ei ole paitsiossa. Pääsee palloon ennen päätyä, hakee keskitystä takapistoon, Jussi pääsee puskemaan ja niukasti se takanurkasta ohi menee. Omaan pisteitä suuntaan eikä toiseen. Aspegren. Pats pyytää palloa keskustassa, Aspegren laittaa sen kuitenkin laidalta eteenpäin, Ngor. Toivio häntä vastassa, aika kovaksi väännyksi menee, kyllä siinä Toivio sen verran käyttää käsiään, että valita mukaan tälle reissulle. Katsotaan tämä tilanne Haaralla. Haarala viereen, Ngor jatkaa eteenpäin, Ala Myllymäki pääsee yrittämään ja saa ensimmäisen kulman Ilvekselle. Jää paikkaa kuitenkin oman harhailunsa ja sen jälkeen pystypalloin Ngoria kohden. Ngor Lanssia vastaan voittaa kaksinkamppailun, siinä on pelaajat, jotka monta kaksinkamppailua ovat jo käyneet keskenään ja varmasti monta vielä käyvät. Ngorin keskitys, Jaussi hoitaa sen boksin ulkopuolelle. Kubron räddar sedan upp den där situationen. Ser ut som planen släpper en hel del, men inte för James Ngor. När han snurrfintar runt och kommer till avslut och får med sig en tredje hörna för det gulgröna.
Pallo pysyy kentän puolella, Zorginiu. Gore täysin vapaana, saakin pallon. Jatkaa siihen viereen ja siihen Pozo. Tulispäänä täydellisesti ajoitettu juoksu näin ollen ja Ilves johtaa 3-0. Ilveksellähän on edessä, kuten tuossa alun haastattelussa oli puhetta Jukkola sieltä keskustaan, Hasa. Ngor kääntölinjan taakse. Ehtiikö sinne lopulta? Ilves pelaajista nimenomaan oiva. Ja näyttää, että antaa pelin jatkua. Söderberg alaspäin. Hasa laitaan Ngorin keskitys tulee taka-alueelle. Jukkola ei pääse kunnolla kuitenkaan puskemaan. Kohde. Merinen ei saa palloa haltuun. Ndiaye. Tämä Gorin-pallo tulee boksiin. Larsson ja Kohde, mutta... Tamminen lyö vilkkua päälle. Keskitys. Ei tavoita Stavitski. Ja James Gore ottaa taitavasti pallon mukaansa, mutta vieläkö antaa sitten Viljanen peli jatkua niin paljon, että tässä pääsee Ilves hyökkäämään. Mäenpään kaksoisveli Niilo Mäenpää on myös katsomassa lähes selostamon alapuolella peliä seuraamassa puolisonsa kanssa. Niilo Mäenpää Vartta Poznania edustaa. Tässä vielä tilanne uudestaan. Ja siinä Raitala. Radulovic. Ei pääse ohittamaan siinä Ilves pelaaja Jusif Musta lähettää sen sijaan Ngorin pystyyn. Ngor ehtineen päätyä ennen tuohon kyllä. Tenhu peittämään Ngor. Kokee vasuria vapaaksi keskitykselle. Löytyykin Raitala kuitenkin pää väliin. Etemai Kettusen pää väliin. Jusif Musta saa pallon boksin ulkopuolelle. Raitala. Paananen vääntää. Siitä pallo kuitenkin Ngorille. Viljanen näytti hyötyä Ilvekselle. Siinä on Erden mies tottunut myös aika arktisiinkin oloihin, parhaimmillaan tai pahimmillaan. James pallon perään numero 7. Ilves. Nyt tulee jälleen Ilves. James on vapaana keskellä. Tuleeko syöttö, tuleeko laukaus? Baara purkaa tämän. Roiha. Ramandingaye. Kuka osoitteeton oli tuo? James Gore. Gore lukee. Aspegren ei saa palloa kunnolla haltuunsa. Saarinen. Heinonen. Söderberg Ngorille. Aspegren kentän pinnasta osumaan saaneena, mutta Ngor jatkaa hyökkäystä kupsalueelle saakka. Ngor. Jusif Musta. Musta keskustaan, Söderberg takaisin Mustalle, vai Hasa takaisin Mustalle. Ngor astaa kohti päätyä, saako kulmapotkun siitä? Saako vaparia? Ei saa vaan maalipotkua. Ja Orma Aspegren on kuitenkin tässä ykköspallossa ykkönen. Harala laittaa pallon Ngorille. James Ngor lähtee nyt haastamaan tilanteessa Koposta. Pääsee ainakin puolittain ohi, mutta vain puolittain. Sitten kun kova kosketus ja sieltä tulee Hai Moreno. Kärppänä tilanteeseen kasvu. Pääsee nyt rauhassa nousemaan pallon kanssa. Epukka, seinäsyöttöpeli. Siihen arvotaan tuohon 6. kierroksen otteluun. Ensi tiistaina 16 joukkuetta Suomen Cupissa on vielä mukana. Se tuon avauksen peittämään, ei kuitenkaan siitä sen vaarallisen tilannetta seuraa. Radetski palloon, nyt tulee puolestaan Ilves vielä pitää pallon kentällä. Purkaa puoleen kenttään, mutta suoraan Murilolle. Murilo nyt päättää kääntyä väärään suuntaan. Ngor
On siinä kyllä. Otso Liimatta 8 Jere Kallinen ja 14 Niklas Jokelainen. Hyökkäys kolmikkona 19 Onni Suutari. 7 Rasmus Karjalainen ja 10 Lukinias. Maaseudun toinen Hassuttaa Arifin. Arifi saa pitkillä koivilla kuitenkin palloa tökättyä. Ja sitten kuopiolaiset tarjoilevat palloa Ilvekselle. James. Greidel tulee vastaan. James ehtiikö vielä palloon? Saa kuoletettua. Maali on tyhjänä ja näin. Ilveksen testimies saa Vitnogor. James iskee ensimmäisessä testiottelussa Suomen kamaralla maalin. Ja ehkä voisi jopa näin sanoa, että kuopiolaiset vieraat osittain jopa tarjoavat tätä maalia tuulen nopealle australialais-kenialaiselle hyökkääjälle, joka kyllä tämän ottelun perusteella vahvasti on naaraamassa sopimusta keltapaidoista. Tässä vielä tuo pelaa takaisin Auramolle. Auramo nyt ei ole rikettä, vaikka VIS:n penkki Ekmark etunenässä sitä haluaa. Ilves pääsee vastaan iskuun. Angor. James Angor. Larsson menee keskeltä. Angor ottaa oman ratkaisun. Korkeakoski torjuu. Sylkee pallo eteensä, mutta William Jurvanen on ensin. Kalle Katson kuitenkin ykköspallossa. Kakkospalloon ei Jurvanen kerkeä, vaan Ilves pääsee nyt vasta isku. Larsson. James Angor. Angor. Äsken maalin tehnyt pelaa pallon vasemmalle Barfoot Williamsille. Mäenpää vastaan Fori. James tulee pallon kanssa laidasta, etenee kohti boksia, Haukio ja tulee puolustamaan. James pääsee keskittämään, mutta ei osu omille pelaajille. Aspekreen pitää pallon. Aspekreenin keskitys on erinomainen, Echeheri torjuu! Torjuuko tämän? Ei tarvi, kun sivuverkkoon painuu. Siinä on seippaasti yli 2-metrinen runko. Auttaa siinä. Kala Myllymäki keskustaan. Gor saa siirrettyä pallon vielä alaspäin. Ja nyt vasemman laidan kautta Ilves sitten. James käyttää siinä aikaa tiukasti vasenta kättään raivatessaan tilaa. Tuohon Oliver Reitala, ottelun tuomari, ei kuitenkaan puutu. Teemu Tainio katseli päädyn suuntaan lämmitteleviä pelaajia, mutta vielä ei kutsu ketään tulemaan kentälle. Ei vielä ensimmäisen vajaan vartin aikana maaleja olen nähty, mutta muilla paikkakunnilla sen sijaan osumia on jo syntynyt. Kun nyt sitten tulee Ilves ja nyt nähdään maali myös. Täällä Lahden stadionilla. Lahti on jälleen pahassa pinteessä. Se oli sitten jo viime kaudella ja sama homma on jatkunut myöskin tänä vuonna. Ja tällä menolla ajan pituus tälle avausjaksolle. Gor pelaa Jukkolalle. Jukkola keskittää boksiin, mutta siellä ei ole Aurinkokin pilvien takaa ainakin hetkellisesti saapui kunnioittamaan läsnäololla tätä kapin välierää. Otso Virtasen silmiin se aurinko paistaa tällä hetkellä tuolta eteen. Oulun kannalta riittävän ajoissa. Ngor leikkaa keskustaan, vasuri vapaana. Takaylänurkkaan Ngor hakee, mutta pallo nousee korkeuksiin. Sivurajasta yli. Ngor hakee jälleen leikkausta keskustaan Masurinsa kanssa, sen jälkeen lähtee ovella nosto, mutta se on vähän liian jyrkkä Lauri Alamyllymäki. James Ngor, tuominen vastasta, Vidjeskog seuraavana. Ngor pysyy vielä pallossa, pystyy tökkäämään. Angor pääsee kääntymään ja pelaa pallon Pennosella.
kyllä tylysti. Sitten painaa Aspekreen pitkää palloa, mutta Freeberg nopeana pelaajana ehtii suojaamaan ennen Jameson Gorea. Vapari tästä vihelletään, Ilves kannattaa. Sitten olisi Haaralalla paikka iskeä vastaan. Pitkä syöttö lähtee kohti Sebiten Gorea. Jekpe ehtii kuitenkin ensin paikalle ja hankkii Engor. Aapo Mäenpää laittaa pitkin ylöspäin, mutta Tikkanen ehtii ennen Engoria paikalle. Aivan siellä sivurajan tuntumassa Engor ryöstää pallon. Tikkanen lopulta kuitenkin sen takaisin nappaa. Ja Murilo avaa vielä hyvin Hannolalle. Syöttö keskusta. Se kimpoilee lopulta Engorille. Engor eteenpäin. Haarala jatkaa hyvin laittaa. Pennanen. Kommer över halva plan. Jameson går. Det är trångt men lugnt och behärskat tar han sig ur. Aspegren. Mäenpää pudottaa siihen viereen. Jusif pitkä pystyyn. Maalintekijä Alamyllymäki ehtii täysin siltä, kun he ottelu voittavat. Todella tärkeä. Silloin suora putoaminen on kyllä jo heidän kohdaltaan pois. Finaalissa 90 ja 79 nuo kaksi aiempaa finaalivoittoa Ilvekselle tässä perinteikkäässä turnauksessa. Joka tapauksessa Egor näyttää vasurille, lähtee ampumaan. Soiri peittää, tilanne jatkuu. Haarala Raitala. Ilves pääsee katkoon HJK:n Oksin tuntumasta. Haarala pääsee siitä laukkomaan. Ottelun ensimmäinen kulma. Lyödään rytmiä Lahden hyökkäyksiin. Gor pystyy pitämään pallon kentällä. Lukassi hänen loukkaantuminen vaatii leikkausta. 1,5 kuukautta suurin piirtein tulee olemaan sivussa. Jameson Gore, Alamyllymäki uudestaan Jameson Gore. Ilves saa pelattua pallon aina sinne Hakan boksiin saakka. Aspekreen, Arifi. Pallas tekee taustanousua, Liimatta pelaa boksiin. Karjalainen hakee takaisin Liimatalle, se ei onnistu. Ilves pääsee ainakin yrittämään eteenpäin. Gore kentän pintaan antama näyttää. Lahden hyökkäys pelaamiseen tästäkin. Interia vastaan Lahden hyökkääminen oli todella vaikea. Gore